Mä oon Hannu Takala ja tässä on mun rouva Tania Takala. Ja me ollaan täällä Ilmajoella Pojanloman kylässä. Meillä on tässä tällainen yhdistetty maidon kautta lihanaudan tuotantotila. Että meillä on nyt käytössä niin kuin omat rehut ja omilta pellolta tuotettu viljat. Että kaupasta ostetaan rypsit ja kivennäiset, mutta lähestulkoon ihan omilta pellolta tuotetulla viljalla. Tykkään eläimistä ja kaikista eläimiin liittyvistä töistä, mitä ne tuo tullessaan, eläinten hoitamisesta. Että tämä on ainakin mulle se, mitä on aina halunnut tehdä. Ne on tuotantoeläimiä, mutta kyllä niitä nyt siellä rapsutellaan ja kattellaan, että ne voi hyvin. Ja eläimet on paljon rauhallisempia ja isäntäkin on rauhallinen, kun niitä eläimet on rauhallisia. Nyt ollaan tällä hetkellä Sykäräisessä. Kaija ja Eeropolos on lammastilalla Keski-Pohjanmaalla. Meillä on täällä uuhia 220. Pellot ja lampaat on luomutuotantoa. 10 vuotta sitten, jos meillä ei peltopinta-ala riittänyt, mietittiin sitä, mutta me saatiin lisää peltopinta-alaa, lähdettiin sen luomukurssille ja alettiin miettiä tätä pellon rakennetta ja lampaiden hyvinvointia ja perheen hyvinvointia. Ja meillä on tullut jotenkin tämä että kyllä tätä lisäaineita ja kaikkia näitä on niin paljon, että tämmöinen puhtaus, luonto ja puhtaus on hyvin tärkeä tässä meidän yrityksessä. Ja sitten onhan siinä sekin, että saa itse liikuntaa ja koirakin saa liikuntaa. Se tykkää siellä työskennellä, kun meillä on tämä Bill Border Collie ja lammaskoiran siellä meidän apuna. Se on täällä kumminkin saadaan olla ja luonnon helmassa ja tuottaa puhasta ruokaa, niin se on meille sydämen asia.